Let's start, Alan, with you. You've been here from Saturday. How do you feel about Seinäjoki and the team as Igor? Acho que há desde sábado, o que é que pensas do clube Seinäjoki? Sim, desde que chegaste, o que é que tu pensas? As tuas ideias sobre a cidade e sobre o clube? Ah, gostei bastante da cidade. Achei o pessoal me recebeu bem, o pessoal do time, o pessoal do clube também. Então, since he arrived, he has been very welcomed by the team and the city, especially from the club. Everyone at the club was very happy about arriving in Seinäjoki. Two training sessions down with Asiko, give a little perspective of, compared, for example, to Internacional, which kind of team Asiko is and what you think of all the other players in the team. Depois de teres duas sessões de treino, o que é que achas do treino e comparando com outras, com o Internacional, por exemplo, o que é que achas dos teus colegas de equipa, da equipa? É totalmente diferente do Brasil, treino da Europa, né? É outro tipo de treino. E os jogadores, acho que? Os jogadores, bons jogadores e bem legais. Então, it's completely different from the South American football. He's very happy with his teammates, very good players and very good colleagues as well. At the end of the transfer window, you were transferred from Internacional to Liverpool FC and now you're here on loan. Let's talk a little bit about Liverpool. Well, obviously everyone knows it's a team with lots of history and many trophies during the year. What do you think of Liverpool FC? What kind of team are you going to after this long year? Terminou o período de transferências e foste emprestado aqui ao SJK. Para perguntar o que é que achas do Liverpool e depois do empréstimo cá, o que é que pensas que irá acontecer? Liverpool foi sonho realizado, um time grande. Estou sempre sonhando em jogar. E empréstimo, vou fazer de tudo para a gente. So Liverpool was a dream come true for Alan, but now he's focused on SJK and he will do everything he can to make SJK go as far as he can. What does Asiko have to offer for help for Alan compared to Liverpool when he goes back there? What kind of experiences he hopes to get here in Finland? Neste momento agora estás aqui, o que é que achas que podes aprender? Como podes crescer aqui para depois voltares para Liverpool? Crescer como jogador, porque eu nunca joguei oficial uma partida profissional. E vou aprender muito com a rapaziada do grupo, que são bacana. It's very important for Alan. He hopes to learn a lot from the coach, from the team, from the colleagues, from the club. And to get more experience as a professional football player, that will help him a lot. So he's feeling very excited. How did you feel about captaining the under-21 side in Internacional? Ao capitanear o sub-21 do Internacional do Inter, como é que sentiste ao terem ganho? O que é que sentiste? Eu sempre tive a oportunidade de ser capitão lá no Inter desde quando eu cheguei. E já estava acostumado, já foi tranquilo. He was always already used to being a captain. He had the honor to be captain at Internacional. And he was used to winning, part of the culture of Inter. Minkälainen pelaaja Asiko on nyt saapunut tammikuussa? Saatu nuori pelaaja, joka haluaa mennä urallaan eteenpäin. Ja niin kuin ollaan paljon juteltu ja näillä samoissa paikoissa sillä, että me halutaan pelaajia, joilla on lisäarvoa meidän joukkueelle. Me halutaan pelaajia, jotka on menossa jonnekin suuntaan. Ja kun meillä on tommosia pelaajia paljon, se auttaa meidän joukkuetta, se auttaa meidän seuraa. Ja se on nähty jo nyt parin päivän aikana treeneissä, että miten kunnianhimoinen pelaaja, hyvä pelaaja me saatiin meidän joukkueeseen. Sitten taas toisaalta täytyy myös muistaa, että meillä on hyvä joukkue. Meillä on tosi hyviä pelaajia siellä. Me ollaan pelattu pitkään yhdessä. Meillä on ollut paljon menestyksekkäitä vuosia pelejä. Et ei ole myöskään helppoa tulla meidän joukkueeseen. Täytyy olla tosi hyvä pelaaja, että pääsee meidän joukkueessa pelaamaan. Mutta taas Allan, mitä Allan on tuonut siihen, niin se on taas, mitä mä haluan, mitä meidän joukkueessa täytyy tapahtua joka päivä. Tulee se kilpailutilanne harjoituksiin. Ja se on taas pari päivää, kun Allan on ollut siellä mukana, niin
treenin intensiteetti ja kaikki on noussut sillä lailla, että hieno lisäarvo meidän joukkueeseen. No tällä viikolla 2 ottelua Kuopio vieraissa ja FC Lahti sunnuntaina kotona, niin nähdäänkö Allania kentällä kenties tällä viikolla? Niin kuin mä en ole ikinä, voi kysyä kenellä tahansa meidän pelaajista, mä en ole ikinä kenellekään luvannut peliaikaa ja mä aina valitsen siihen peliin ja siihen pelitapahtumaan parhaat pelaajat, millä mä uskon, että me tullaan voittamaan sen. Ja Allani on tällä hetkellä osa joukkuetta, meillä on siellä 24 muutakin pelaajaa, mutta niin kuin mä sanoin, hieno lisäarvo joukkueeseen ja sitä kautta mennään eteenpäin. Ja totta kai 8 pelin jäljellä täytyy muistaa nuori pelaaja, ei ole paljon aikuisten pelitaustaa takana, mutta se, että on toiminut kapteenina vanhemmissa ikäluokissa ja se, mistä me juteltiin Allanikaan, niin se winning culture, winning habit, se on tosi tärkeää, mikä tässä meidän seurassakin on. Että me ollaan totuttu voittamaan asioita. Ja semmoisia pelaajia me halutaan, jotka haluaa voittaa. Ja mikä on hienoa SJK:lle seurana, että meitä aletaan vähän jo ulkopuolellakin niin kuin tunnustaa, että hei, mikä tuo joukko, joka on noussut näin nopeasti, ne tekee hyvää duunia siellä. Futismaailma kuitenkin se on aika pieni sillä lailla. Ja totta kai siihen vaatii 1-2 kontaktia ja onnelliset yhteensattumat siellä täällä. Että tämä oli monen yhteensattuman summa, mutta suurin asia on se, että Liverpoolin tasoinen joukkue haluaa laittaa pelaajan tänne näin, haluaa laittaa sen tänne kehittymään, että ne saa siitä tulevaisuudessa valioliigapelaajan. Se oli mun mielestä hieno meidän seuraalle. Se oli hieno meidän pelaajille. Ne oli paljon katsonut meidän pelejä myös ja katsonut, että toi on semmoinen joukko, joka pelaa tietynlaista futista, semmoista tietyllä tavalla futista, mitä Liverpoolissakin halutaan pelata. Että tuossa paikassa Alanilla on hyvä kehittyä. Tuliko yhteydenotto teiltä vai Liverpoolista? Liverpoolit tuli. Ja niin kuin sanoin, me ei etsitty aktiivisesti yhtään pelaajan siirtoikkunan enää siinä lopussa. Ja tämä tuli ihan viimeisinä päivinä tämä yhteydenotto. Ja siitä hieno kiitos myös mun staffille ja meidän taustaosastolle, miten hyvin ne pystyi hoitamaan nopeassa ajassa kaikki peli tai luvat kaikki kuntoon sillä ja saatiin paperit menen läpi. Et se oli hieno juttu, mutta se tuli Liverpoolilta tämä yhteydenotto. Mä mietin tosi tarkkaan myöskin sitä, että meillä on hyvä kemia joukkueessa, meillä on hyviä pelaajia, mutta tietyllä tavalla tähän, mikä me ollaan kirjoitettu meidän toimintasuunnitelmaakin, niin me aina etsitään pelaajia, joilla on lisäarvo meidän joukkueeseen. Ja mun mielestä Alan, joka meillä on eri kohti, mitä me halutaan meidän pelaajilta, mun mielestä Alan joka kohtaa niin kun pystyy laittamaan merkin, että se tuo meidän joukkueelle sen lisäarvon, mitä me halutaan. Ja en ollut yllättynyt. Onko sitten mahdollista, että teidän yhteistyö Liverpoolin kanssa jatkuisi edelleen? No, se on tietysti, mitä me toivotaan ja totta kai Liverpoolilla tälläkin hetkellä niillä on tosi paljon hommia, mutta ainoa mitä me voidaan nyt tehdä, me voidaan hoitaa meidän asiat hyvin täällä. Ja tämä oli tärkeää, mitä mä sanoin pelaajille, sanoin taustoillekin, että me ei voida ruveta teeskentelemään mitään, että yhtäkkiä me ruvetaan hoitaa asioita eri lailla, vaan me ollaan se, mikä me ollaan. Miten me ollaan tämä 3 vuotta, mitä me ollut täällä, miten me ollaan hoidettu, miten me ollaan harjoiteltu asioita. Ja samalla lailla me ollaan jatkettu nyt, oli Allani meidän mukana, tai ei ollut, mutta ihan samalla lailla oltaisiin tehty näitä asioita. Samalla lailla ollaan valmistettu kupsipeli, samalla lailla Lahti-peli loppukauteen, että tietyllä tavalla hänen tulonsa ei muuttanut mitään siinä isossa kuvassa. Englannin kielen taitoa, kuinka paljon hän puhuu englantia? La pregunta è seu inglês. Se você tem confiança no falar inglês ou está aprendendo, qual é o seu nível de confiança na língua inglesa? Não, claro que eu não estou preparado ainda para falar. Estou aprendendo, estou tendo aula. He's having lessons and he's learning and he's improving his English as we speak. Saudades, Pablo. Ja täytyy myös muistaa, että tietysti futiskentällä niin se kaikkia puhutaan samaa kieltä. Et se on ollut hienoa, vaikka ei puhu periaatteessa yhtään englantia, mutta vähän aikaa katsonut meidän treenejä ja heti päässyt siihen sisään. Ja se oli se hyvä merkki, mä oon joskus sanonut aikaisemmin, kun Cedric Kokuakin tuli. Hän ei puhunut yhtään englantia, mutta siinä erottaa hyvän pelaajan. Pystyy vähän aikaa katsoa näin harjoituksia. Okei, tässä pitää liikkua näin ja näin ja näin. Ja mennä siihen mukaan ja alkaa toteuttaa sitä. Et se on hyvän pelaajan merkki. Mitäs Allan on nuori, 18 vuotta vasta, niin missä hän näkee tulevaisuutensa, sanotaan 2-3 vuoden päästä? Onko hän edelleen silloin Liverpoolissa vai kenties jo vaihtanut vielä isompiin ympyröihin?
Ah, essa pergunta é difícil. Ele perguntou, sendo você tão jovem, você tem 18 anos, eu traduzo toda a pergunta, assim, você tem tempo para pensar. Você tem 18 anos e tem já uma carreira que está muito bem aviada, o que vai acontecer daqui nos seus sonhos, nos seus desejos, daqui a 3 anos, 2, 3 anos, você já está no Liverpool e pensa que vai subir ainda mais para outros clubes? Essa pergunta é muito aberta, mas assim, você pode responder. Quer falar que daqui a 3 anos, se eu estar no Liverpool e vou estar me dedicando para cada vez conquistar mais. E só estar lá não basta para mim, eu quero chegar no top. So he'll try and improve, and he wants to reach as high as he can. We're always working. Muito trabalho. A lot of work. Big working mentality, no? Meidän jätki. Kun tuli tämmönen mahdollisuus, niin puolen tunnin sisällä, niin Alanista oikeastaan tuli kaikki mahdollinen tieto. Tuli klippejä pedeistä, jotka oli pilkottu eri osa-alueihin. Tuli fyysiset testitulokset, tuli mitä mitataan harjoituksissa, kuinka paljon Alanin juoksu, kaikki näin. Tuli just tää kielipuoli ja kaikki vähän mitä kentän ulkopuolella, minkälainen pelaaja on ja kaikki. Ja sillä lailla, ihan, se on niinku jännää, miten tarkkaan niinku pelaajasta otetaan selväksi. Ja totta kai sovittiin myös Liverpoolin kanssa, että siellä on se taustatieto, on siellä. Mä katsoin tietyllä tavalla vähän isommassa kuvassa sitä, mutta halusin myös tehdä ne omat päätökseni siitä, että halusin Alanin tänne ja halusin katsoa vähän, minkälainen pelaaja on ja kaikkea. Tässä on nyt semmoinen vuoropuhelu käynnissä, että Liverpooli sanoi, että se on tämmöinen pelaaja, ja sitten me joo, se on tommonen ja tommonen. Nyt me ollaan huomattu, kun se on vähän aikaa ollut meidän kanssa, että ehkä tätä pitäisi tehdä vähän duunia enemmän ja kaikkea sillä, että se on jatkuvaa vuorovaikutus Liverpoolin kanssa. Alan ei ole vielä pelannut yhtään miesten pelejä, haluttiin saada miesten pelejä. Tietyllä tavalla myös näissä kahdessa päivässä on nähnyt, miten hyvä joukkue meillä on. Tulee huomaamaan, miten kova joukkue Veikkausliigakin on. Että kyllä Liverpool oli tarkkaan katsonut sen, että tämä on seuraava hyvä askel Alanille. Ennen kuin olisi pannut sitten championshipiin johonkin alasarjoihin tai jonnekin muualle. Tämä, kyllä on tarkkaan miettinyt, jos 5 vuoden sopimus on, niin kyllä niillä on suunnitelma, mikä mukaan ne tekee sitä. Että. Kuinka tuttu Suomen Veikkausliiga on hänelle? Mitä hän tietää Veikkausliigasta? Pergunta on se. Se você conhece, o quanto conhece bem, as competições aqui na Finlândia e os times que competem aqui nesse território, os times de futebol. Conhece alguma coisa? Sim, eu já conheço os times, mas nunca assisti jogo. Alan already knows the teams, he knows a few teams, but he hasn't watched any matches on the stadiums yet, but he has a fair understanding of the teams of the championship. Thank you very much. Yes, thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Olena Tudela, Eloína, Udesta, Seurasta. Good job. Kiitos. Kiitos. Thank you. Meidän kerho.